Asianajaja Merja Eskon-Pekka. Entinen oikeusministeri Tuija Brax uskoo advokaatin haastattelussa oikeushallinnon myllerrysten jatkuvan entisestään. Mitä mieltä olet muun muassa hänen ajatuksistaan liittyen oikeuspalvelujen saatavuuteen maakunnissa? Olen monesta asiasta samaa mieltä Tuija Braxin kanssa. Kannatan yhteispalvelupisteiden perustamista ja käräjäoikeusverkoston tiivistämistä siten, että käräjäoikeuksia yhdistetään. Olen huolissani kuitenkin sivuistuntopaikkojen vähenemisestä. Haja-asutusalueilla käräjöintimatkat ovat jo nyt pitkiä, ja mikäli istuntopaikkoja vähennetään, niin asiointimatkat pitenevät entisestään. Tämä on otettava huomioon, kun rakenneuudistuksia tehdään. En ole myöskään vakuuttunut siitä, että sivuistuntopaikkojen lakkauttamisella saavutettaisiin merkittäviä säästöjä, jos otetaan huomioon prosesseista aiheutuvat kokonaiskustannukset, eli myös asianosaisille aiheutuvat kustannukset.